Mitä kuuluu tällä hetkellä? Viime kausi meni loukkaantumisen takia käytännössä kokonaan ohi, mutta miten kuntoutus ja missä mallissa mennään tänään? No 9 kuukautta meni todella hyvin, mutta sitten ehdittiin olla viikko tuossa jäällä, niin tuli vähän takapakkia, että pieni tuommoinen tulehdus tuonne lonkkaan, mutta se menee ihan levolla ohi, että ei mitään ei ole rikki. Eli siihen tähdätään, että liiga alkaa kohdaltasi, niin kuin kalenterissa lukee? Toivon mukaan. Minkälaista se on ihan käytännön tasolla? Se varmaan monelta jää huomaamatta, että raskasta aikaa olla ikään kuin joukkueen ulkopuolella ja koko ajan kuitenkin harjoitellaan ja kuntoutetaan. Siinä varmaan miestä mitataan. No joo, on se aika sellaista, sä tunnet vähän itsesi ulkopuoliseksi. Jätkät lähtee pelireissuun ja sit sä näet siinä ehkä hallin niitä vähän ja sit sä lähdet kotiin ja pojat hyppää bussiin. Ja sit sulla on vähän aikataulutkin jo erilaisia, että riippuu miten fysiot ja nämä on paikalla ja onko sulla reeni jossain toisessa paikkaa. Tai kyllä se aika semmoista yksinäistä loppupeleissä oli, mutta toivotaan nyt tämä pitkä jakso on ollut, että se on takana. Niin on varmaan sen jälkeen tuntuu aika hienolta, kun pääsi taas ikään kuin siihen leipätyöhön kiinni. Ja voi sanoa ihan suoraan, että uudistuneeseen Tepsiinkin vielä. No joo, että toukokuussa olin eka kerran 2 viikkoa jäällä joukkueen kanssa. Ja toki mä oon tammikuussa asti olin jäällä jo itsekin, että pikku nousujohteisesti. Ja nyt sitten tuossa elokuun alussa niin päästiin kunnolla työn touhuun. Niin olihan se. Kyllä se ihan kivaa. Millä se tuntuu nyt tuo vire? Ei kokenut pelaaja eri joukkueissa ollut mukana eri kausia. Ja nyt jotenkin joka asiasta näkee, että Turussa on hieman toiset tuulet. No joo, on varmaan hankintojakin tehty nyt ja vähän enemmän. Ja on paluumuuttajia ja sellaisia, ketkä on ennen onnistunut liigassa, niin kovia jätkiä on nyt tullut. Et kyllä pitäisi. Kyllä jotain pitää tapahtua. No minkälainen, tiedät ihan, voit suoraan sanoa, minkälainen tuntuma siellä ikään kuin ytimessä on, mihin me muuten aina päästään, eli harjoituksissa, pukukopissa. Sieltähän se näkee aika nopeasti, mihin tämä ryhmä on menossa. No joo, siis hauskaa, kivaa, niin kuin se pitääkin olla. Et sieltähän se kaikki kumpuaa, että jos on naama norsuveellä, niin ei siitä yleensä mitään tule. Vaikka se on vähän rankkaa ja raskasta reenijakso takaa, niin silti ollaan hymyhuulilla ja se on pääsääntöisesti kivaa, niin se on hyvä merkki. Sulla on hyvä silmä, voit sanoa tähän vähän faneillekin jo, että ketä tuolta tänä kautena nousee, ehkä yllättäjiä tai sanotaanko nyt näistä hankinnoista, joita on tullut tähän, niin minkälaisia veijareita siellä on tullut, että kenestä kirjoitetaan, kenestä puhutaan? No Nummelin Petteri ei varmaan pääse yllättämään, mutta kyllähän nämä Lässi Rajan on aika viihdyttävä pelaaja ja sitten on nuori jätki, on Kulmalaa ja Rantasen Mikko ja Karvisen Otto. Aina tapahtuu, kun hän on jäällä. No, kiva katsoa, muutaman kerran itsekin törmännyt. Ja kyllä sieltä aina nousee vakionimien rinnalla jotain uusia. Niinhän se pitääkin. Joskus vanhat väistyy ja nuoret tulee tilalle. Niin se vaan menee oikeassakin elämässä. Niin se taitaa mennä, mutta hei, olet voittanut puolustajien pistepörssin tässä liigassa ja nyt on loukkaantumiset takana. Sovitaan näin, niin että sä oot vielä antamassa periksi ja siirtymässä syrjään nuorempien tietä. Tässä pelataan vielä monta kautta. En ole. Jos paikat kestää ja kaikki menee hyvin, niin kyllä mä tässä aion sätkiin vielä. Sovitaan näin. Kiitos. Kiitos.